Ja ensimmäinen tehtävä oli sieltä näiden hygieniahoitajien lukumäärä. Sairaalassa on 5 hygieniahoitajaa, joista 1 osittaisella hoitovapaalla ja hänen työaikaan 50%. 1, joka tekee sairaalahygieniaa 50% ja se loput työajasta menee avohoidon tartuntatautihoitajan töihin. 1 hygieniahoitaja, joka toimii osastonhoitajana infektiopoliklinikalla päivän viikossa, tekee sairaalahygieniaa 2 päivää viikossa ja toimii sitten loppuajan verkkokurssi vastaavana infektioiden torjunnassa. Näistä 1 hygieniahoitajista on opintovapaalla, mutta siitä huolimatta toimii sivutoimisesti käsihygieniahankkeessa 8-10 tuntia, eli noin 20% viikossa, tai 20% tekee töitä. Ja lisäksi sairaalassa osastoilla on useita infektioyhdyshenkilöitä, jotka tekee SAI-ilmoituksia oman toimen ohella. Ja nyt lähtisinkin kysymään, että mikä oli tämä hygieniahoitajan lukumäärä? Ja tässä näytetäänkin sitä, että miten me lähdetään laskemaan sitä. Ensimmäisestä tulee 50% ja seuraavasta myös 50. Eli avohoidon tartuntatautihoitajan töistä ei lasketa kokopäiväiseksi hygieniahoitajan työtehtäviksi. Ja tämä osastonhoitajana toimimista myöskään ei lasketa, vaan se sairaalahygienia ja infektioiden torjuntaan liittyvä työ 80% lasketaan. Ja tämä opintovapaalla oleva henkilöitä 20% lasketaan. Ja siitä tulee 200%, joka käytännössä tarkoittaa 2 kokopäiväistä hygieniahoitajaa, jolloin tähän merkataan tämä lukumäärä 2. Onko tähän hygieniahoitaja? Näitä on tässä vuosien varrella kyselty useampaankin otteeseen ja tässä nyt kuitenkin pyritään periaatteessa erottelemaan se niin kuin hygieniahoitajan työstä se, niin kuin se avopuolen työ, eli periaatteessa mitä liittyy tartuntatautirekisteriin tai oli nyt sitten päivähoitopaikan epidemioihin, avohoidon epidemioihin ja muuta, että pitäisi pystyä arvioimaan sitten tavallaan tämä, että sehän on todella, niin kuin sanottu, niin vaihtelee varmaan kovastikin paikoittain, että miten ne työt jaetaan, mutta tässä nyt lasketaan tosiaan näitä henkilötyövuosia vaan yhteen, ja tämä nyt on semmoinen arvio karkeasti, mitä nyt sitten vuositasolla tapahtuu, pystyykö sitä edes viikoittain arvioimaan, en tiedä on kuukausitasolla, mutta että niin kuin sanottu, niin... Ota. No, se on tainnut unohtua. Se on tainnut unohtua. Hyvä huomio. Se on varmaan se on hyvä huomio. Joo. Joo. Tämä on arvio. Tämä on arvio, mitä te itse haluatte. No periaatteessa, niin kuin sanottu, niin varmasti tässä kyllä tästä voi periaatteessa mun mielestä tulla niin kuin periaatteessa 1 desimaalin tarkkuudella varmaan, koska sitten kun meiltä tulee niitä infektiolääkärijuttujakin, niin periaatteessa se voi olla hyvinkin, että muuten sinne ei saada, niin kuin, sinne muuten tulee nollaa. Että kyllä nyt, mä nyt uskon, että hygieniahoitajissa tämä voisi olla ihan ilman desimaalejakin, mutta sitten kun me mennään tuohon mikrobilääkeohjaukseen ja infektiolääkäryyteen, niin periaatteessa, niin kuin sanottu, niin kyllä mä 1 desimaalin tarkkuudella voisi olla karkeasti tämä. Jos mä katsoin niitä ennakkotehtäviä, mitä me sieltä saatiin, eikö siellä ollut tämä tarkkuus suunnilleen? Koska meillähän voi olla sairaaloita, että siellä on 1 hygieniahoitaja ja sitten tekee puolet ja puolet avoja sairaala, niin kyllä mä sen puolikkaan sitten sinne laittasin. Eli täällä oli kysymys. Mites tämä hygieniahoitajan koulutus? Tarkoittaako tämä sitä Arkadan koulutusta vai? Sitä tai vastaavaa, että periaatteessa... Että tätä ei tässä nyt tarkemmin määritellä, mutta kuitenkin saanut jotain sairaanhoitajakoulutuksen lisäksi tällä alueella. Että tässä ei ole nyt haitata takaa sitä yhdistyksen pätevyyttä kuitenkaan. Että toimii niin kuin tavallaan sit niissä tehtävissä. Että on siinä määrin koulutettu ja pätevää, että on saanut sen työpaikkansa. Onko vielä jättää? Okei, no niin. Katsotaanko sitten se sun seuraava tehtävä.
Ja nämä on tietenkin kompia, joissa haetaan, että löydättekö ne virheet sieltä vaiko ei. Joo, infektiolääkärien lukumäärästä, niin meillä sairaalassa on käytössä 3 infektiolääkäriä ja 1 kliininen mikrobiologi. Ja katsotaan, tuleeko täältä sitten tästä. Täältä tuli 4 henkilöä, joista 1 tekee sairaalahygieniaa 80% ja muuten työskentelee infektio-osastolla. 1, joka tekee sairaalaepidemiaselvityksiä 1 päivän viikossa tai muutaman tunnin viikossa päivittäin. Eli miten te haluatte sen laskea sen työajan jakautumisen. Näitähän ei selkeästi missään määritellä, että 20% sinne, 20 tänne, vaan että se koostuu siitä arviosta, miten monta tuntia hän viikossa käyttää, jolloin pystytään tekemään tämä prosenttijakauma. Sairaalahygieniaa hän tekee 20%, mikrobilääkekäytön seurantaa ja ohjeita 20% sekä toimii yliopisto-opettajana. 3 näistä lääkäreistä toimii teho-osaston potilaskonsultaatioissa kerran viikossa tai sitten se pari tuntia päivässä, että miten te se haluatte merkata tunnin 2 päivässä. 60% sairaalahygieniaa sekä työskentelee infektiopoliklinikalla ja avohoidon epidemiaselvityksissä kummassakin 10% työajastaan. Ja tämä viimeinen lääkäri tässä tehtävässä sitten toimii tutkimushankkeessa yliopistolla sekä osallistuu hygieniatoimikunnan toimintaan ja sairaalaepidemiaselvityksiin. Eli ajatellen ehkä sitä, että kliininen mikrobiologi, joka siellä taustalla olisi. Ja sitten lähdetään katsomaan näitä vastauksia. Ja tästä ensimmäisestä tämä sairaalahygienian parissa työskentely 80% lasketaan. Seuraavassa lähdetään laskemaan tämä sairaalaepidemiaselvityksiin ja sairaalahygieniaan osallistuminen tähän infektiolääkärin lukumäärään, eli sieltä tulisi 40%. Tästä 3. lääkäristä tämä 60%, eli sairaalahygieniaan liittyvä toiminta puhtaasti lasketaan tähän infektiotautien lukumäärän kokonaismäärään. Ja viimeisestä sitten tämä 20%. Käydään me tämä toinen kanssa saman tien läpi, niin nähdään sitten tämä, mitä sinne sitten merkataan. Ja tämä toinenhan on se sama keissi, mikä äsken oli, mutta sieltä haetaan se tieto siitä, että mikä on koko päivä toimisten mikrobilääkkeiden käytön ohjaus. Ja täältä tulee tämä 20% mikrobilääkekäytön seuraamisesta ja ohjeistuksesta. Ja silloin, kun sitä merkataan tähän, niin huomaatte, että tämä mikrobilääkekäytön ohjauksen 0,2 on pois tästä infektiolääkäreiden työmäärästä. Eli tässä on haluttu, että tuoda näkyville sitä niin kuin selkeästi, vaikka se on se yksi ja sama lääkäri, joka tekee sitä työtä, mutta työpanos jakautuu tällä tavalla 2 osaan. Selvensikö harjoitustehtävä yhtään? Nämähän on tosiaan, niin kuin sanottu, niin näitä ei hygieniahoitaja pysty täyttämään. Että nämä pitää tosiaan infektiolääkäreiden kanssa sitten rupatella, mutta Kirsi, ole hyvä. Maalaisjärjellä mä ajattelisin, että varmaan täytyy jokaisen infektiolääkärin miettiä vaikka vuositasolla, koska jos sulla on epidemia, niin sä teet sitä 100%, mutta sitten jos sulla on epidemia, niin sä teet 0%, jos sä teet mikrobilääkkeen ohjeistuksessa, teet sen kerran varmaan 5 vuodessa ja niin edespäin, niin silloin sä teet 100, mutta ehkä tätä vaan nyt haetaan jotain sellaista vuositasolla. Tämä on arviota siitä. Kyllä, Kirsi on ihan oikeassa. Että vuositasolla arvioita ja todella kun hommathan menee juuri näin, että jotkut asiathan voi olla niin kuin viikoittaisia, infektiopoliosasto, jotkut konsultaatiot saattaa jollain henkilöllä olla, mutta todella sitten kun mennään näihin ohjeisiin ja niin edelleen epidemiaselvityksiin, niin tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä on varmasti tosiaan niin kuin pitää täysin paikkansa, että isolla osalla se voi olla hyvin, että sitä voi niin kuin vuositasolla miettiä, että kuinka paljon panostaa tähän infektioiden torjuntaan ja sairaalahygieniaan. Että todella se, että miten sen erottelee tästä kliinisestä työstä, sehän on se haaste tässä. Ja sitähän varmasti moni sitten, kun tekee potilaskonsultaatioita, niin sitä niin kuin ohimennen tekee myös sitä infektion torjuntaa. Että se pitää vaan nyt sitten arvioida, että minkälainen siivu sitä on siinä kuvassa mukana. Anne. Kiitos.
lasketaanko tässä ne virkapohjat, eli jos on avoimia virkoja, että ei ole henkilöä tällä hetkellä, niin ajatellaanko tässä se, että jos on vaikka 3 virkaa, niin mitä ne tekisivät ne 3 ihmistä, jos on... No, mä en kyllä heitä huomioon, koska sitä ei pysty sitä arviotakaan tekemään siitä, miten se työn aika sitten loppujen lopuksi käytännössä niin kuin jakautuu. En tiedä, onko täällä niin eriäviä mielipiteitä, ehkä. Että kyllähän se on niin kuin nyt periaatteessa työpanosta ei ole. Että jos on 3 henkilön tehtävät ja 2 henkilöä tekee sen, niin silloin se merkataan se kautta. Mutta tavallaan jos mä ajattelin, mä nyt jollain lailla mieltäisin, tai mä ehkä ratkaisin sen niin, että vaan, jos nyt on osan vuotta on periaatteessa tämä henkilö poissa, niin mä ottaisin siihen arvioon mukaan. Mutta todella niin kuin sanottu, niin jos on todella niin kuin koko vuoden puuttunut tämä henkilö, niin eihän sitä työpanosta siellä ole. Se on vähän pulmallinen asia kyllä. Mä ymmärrän, että virkapohja on, mutta että niin kuin sanottu, niin sitten ei ole sitä toteumaa. Ja kyllä tässä nyt periaatteessa mun mielestä sitä toteumaa ehkä enemmän haetaan kuin sitten tavallaan tätä tämmöistä virkapohjaa. Mutta todella niin kuin sanottu, niin että jos on osa vuotta, niin kyllä mä sen ottaisin laskuihin mukaan. Ja hankalista tilanneista ihmeessä konsultoikaa niin. Meitä 3, että me ollaan täällä teitä varten, teitä tukemassa. Ja todella kun te lähetätte periaatteessa niitä kysymyksiä, ja sitten tosiaan usein aikaisempi kokemus on, että samat kysymykset toistuu, niin me sinne Excelettiin laitetaan ne kysymykset ja vastaukset sitten kaikkien tietoon. Mutta niitä saa tosiaan lähettää missä muodossa tahansa, että saa soittaa tai lähettää sähköpostia. Mutta todella niin kuin sanottu, niin sitten näitä toistuvia kysymyksiä ja niihin annettuja vastauksia niin jaetaan sitten siellä Extranetissä. Eli jatketaan eteenpäin. Seuraava tehtävä on sairaanhoitajien lukumäärä. Katsotaan nyt sitten, mitäs tässä käy sitten. Onneksi mä en ole matemaatikko. Eli osastolla on 25 sairaanhoitajaa, 5 sairaanhoidon opiskelijaa, 3 perushoitajaa ja 2 lähihoitajaopiskelijaa. Näistä 25 sairaanhoitajasta 2 sairaanhoitajaa on hoitovapaalla ja 1 on pidemmällä sairaslomalla. 3 sairaanhoidon opiskelijaa on harjoittelujaksolla ja 2 näistä toimii sairaanhoitajan sijaisena palkattuna. 1 perushoitaja opiskelee sairaanhoitajaksi ja oman opintojensa ohella sijaistaa tätä 1 sairaanhoitajaa, joka on hoitovapaalla. Ja nämä 2 lähihoitajaopiskelijaa, jotka siellä osastolla on, niin on siellä harjoittelujaksolla. Ja tässä halutaan ensisijaisesti saada tietää niitä henkilöitä, jotka ovat siellä ne palkattuja. Eli harjoittelujaksolla olevat henkilöt, niitä ei lasketa tähän lukumäärään. Eli tästä 25 otetaan pois ne hoitovapaalla ja sairaslomalla olevat. Ja näistä opiskelijoista nämä 2, jotka toimii, sairaanhoitajaopiskelijoista 2, jotka toimii sijaisena, lasketaan mukaan. Ja myöskin tämä perushoitaja, joka opiskelee sairaanhoitajaksi ja tekee tätä sairaanhoitajan sijaisuutta, niin hänet lasketaan tähän sairaanhoitajien lukumäärään kuuluvaksi, vaikka hän on perushoitaja ammatiltaan. Ja lähihoitajaopiskelijat, nyt on lähihoitajaopiskelijoita ja ne eivät liity sairaanhoitajien lukumäärään mitenkään. Ja tänne sitten merkattaessa niin otetaan tämä sairaanhoitajien lukumääräksi 25 ja sitten tämä perushoitajien lukumäärähän täällä oli 3, joista 1 tekee tätä sairaanhoitajuutta, eli sinne jää 2 hoitoapulaista, 2 perushoitajaa tekemään. Joo, tämä on nyt se kimurantein kohta ja todella niin kuin sanottu, niin mielään jotenkin ei infektiolääkäreinen eikä hygieniahoitajien asia, että tästä kohdasta pitää nyt sitten tosiaan niin kuin sanottu osastohoitajien kanssa neuvotella, että minkälaisia lukuja helposti saisi ulos sieltä. Eli kyse on nyt lähinnä näitä palkallisista henkilöistä, jotka saa palkkaa näissä 2 eri ammattiryhmässä, eli näitä rekisteröityjä sairaanhoitajia ja sitten tosiaan näitä muita potilastyöhön osallistuvia, jotka saa palkkaa. Että näillä kysymyksillä mä niin kuin lähestyisin osastohoitajaa, jos nämä keräisi osastoittain. Ja sitten tosiaan, jos tuntuu liian raskalta, niin se voisi olla, että fokusoisi tuohon pelkkään tehokysymykseen sitten.
että taisi mun niin kuin neuvoja. Sitten toi hygieniahoitaja homma nyt varmaan kysymys onnistuu hygieniahoitajalta, aika hyvin tietävät oman toimenkuvansa, miten se jakautuu sairaalan omiin tehtäviin ja avohoitoon. Mutta sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin tämä infektiolääkäri kuvio niin pitää nyt sitten neuvotella infektiolääkäreiden kanssa, ja niin kuin Kirsi tuossa aikaisemmin viittasi, että karkea arvio vuositasolla, miten työ jakautuu ja mikä osa on sitten tätä infektioiden torjuntaa siellä sairaalassa eikä avohoidossa, vaan siinä kyseisessä sairaalassa, ja ne voi olla todella niin kuin sanottu, niin erilaista ohjeiden tekoa, sairaalainfektioiden seurantaa, sen datan analyysiä, erilaisten ohjeiden tekoa, sairaalaepidemian selvityksiä, tämmöistä hommaa, ja tosiaan ei yksittäisten potilaiden konsultaatioita, ja tosiaan pieni siivu sitten voi mennä tuonne mikrobilääken käytön ohjaukseen, mutta tämä on kyllä varmaan tiimin kanssa sitten siellä yhdessä pureskeltava nämä numerot. Kysymys tulee. Siis onko se niin, että sillä hetkellä työvuorolistassa olevat siinä tutkimuspäivänä, koska eihän se tilanne voi olla mikä vaan koko vuoden aikana? Saako sen helposti laskettua vai miten se pitää määrittää? Ja sitten se, että teho-osastoillahan on lääkintävahtimestareita, jotka eivät välttämättä osallistu, niin heitä ei lasketa edes hoitoapulaisiksi. Ei, koska he eivät osallistu siihen perushoitoon. He huoltavat laitteita, kyllä, mutta eivät perushoida. Tämä on tosiaan niin kuin sanottu, niin tämähän on nyt periaatteessa niin kuin sanottu, vuositason tietoa. Tämähän on sinänsä niin kuin mielenkiintoinen asia. Hetkinen, täältä tulee täydentäviä kommentteja. Mä ajattelen tämän niin, että tämä täytyy olla niin kuin kaikki listoilla olevat, ei siinä työvuorossa olevat, vaan... Ai niin, siis kuka siinä on? Niin, joo. No, se on varmaan järkevä rajata se niin, koska sitten se vuoden mittaan voi vaihdella hyvinkin paljon, joo. Tämänkin on semmoinen, joka on helppo ratkaista siinä vaiheessa, kun kysyy sitä tietoa osastonhoitajalta. Heillä kuitenkin joutuu vuositasolla raportoimaan sitä lukua, niin he osaa silloin arvioida parhaiten omat henkilöalaisensa. Miten sitten varahenkilöt, jotka kiertää muutamalla yksiköllä ja on ehkä sinä päivänä täällä yksikössä, mistä tehdään prevalenssi, mutta sitten taas seuraavana päivänä ei? Tässä on nyt tosiaan, niin kuin sanottu, niin toiset on vapaalla ja toiset on varalla. Eikö niin, että se menee niin kuin... No, tämä on se. Tähän vastaukset, koska silloin kun tämä raportoidaan tänne sairaalatietoihin, niin siellä on sairaalan koko henkilökunta, jolloin ne varahenkilöt ovat myös siellä näkyvillä. Eli sinne tulee nämä kaikki vakituiset, ne kaikki, jotka ovat sairaanhoitajan tai hoitoapalaisen palkkanimikkeellä töissä. Siinä vaiheessa, kun te keräätte sitä osastoittain sitä tietoa, niin se saadaan summittaisesti, mutta esimerkiksi ylihoitajilta tarkistaessa saadaan se koko vuoden tieto. Joo. Ja tässä on nyt sitten koko sairaala tutkitut osastot, tämä sama asetelma taas kerran, mutta todella jos sen kerää osastoittain, niin sitten sen saa sinne niille tutkituille osastoille. Mutta näissä tosiaan niin kuin sanottu, mitä on saatavilla, se kommentoidaan tuolla joka kohdassa, että tavallaan mikä, että saadaanko koko sairaalalle vai tutkituille osastoille, niin se mainitaan tuolla, että nämä kaikki ovat mahdollisia sitten tosiaan, jos jotain arvioita tästä saataisiin. Mutta tämä on kyllä todella niin kuin sanottu, niin kuin tästä niin kuin varmasti se haasteellisin osuus, että tämä mitä tulee omaan tiimiin, niin tämä on varmasti kuitenkin jollain lailla arvioitavissa, mutta että tähän tarvitaan apuvoimia ja miten tämä saadaan tämä tieto kerättyä joka paikassa samalla lailla, niin mun mielestä se on aika haasteellista, varsinkin jos mä täällä EU-tasolla. Niin. Hyvä, jos Suomessa saadaan samalla lailla, että niin kuin sanottu, niin mä en niin kuin tämän eteen niin kuin ihan hirveästi tekisi tavallaan töitä, että jos tähän nyt jotain numeroita saa, niin hyvä näillä ohjeistuksilla, mitä tässä lukee.